No niin, tervehdys. Nyt ollaan tämmöisen vähän erilaisen jakson ääressä. Ollaan tämän meikäläisen tiimin kanssa viettelemässä vähän tiimipäiviä. Ja tässä on mun tiimeläinen Silver. Ja meillä on tämmöinen, en tiedä voiko tässä kapaksi sanoa, mutta halutaan kokeilla sillä tavalla, että meillä on molemmilla käsissämme nytten Vaku A4 lehmän entrekotea. Ja nämä on tämmöisiä 100 gramman ohuita siivuja. Aikaisemmissa jaksossahan on teille myös kertonut, että tämä Vaku, japsivakuja kannattaa juurikin pyytää, jos te menette käymään kaupassa, niin ohuina, koska tämä rasva renderöityy siinä vaiheessa paremmin. Mutta nyt tehdään sillä tavalla, että kokeillaan laittaa toinen näistä paloista. Mä laitan tuohon Ponon kamadoon suoraan hiilien päälle ja tehdään tämmöinen luolamiespihviversio. Ja Silver pääsee katsomaan, että miten se onnistuu pannulla paistaa se. Mä kokemusta muuten tästä touhusta yhtään. No ei nyt suoraan niin kuin paistamisesta, mutta ruokaa on aina tullut tehtyä, että toivottavasti tämäkin onnistuu. Se on elämän kallein pihvi, minkä pilaat niinkö? No, kyllä vähän ainakin tämmöinen pelko on, että siihen mennään, mutta ei. No minuutti per puoli, se on aika helppo, ei sitä. Ja tämä itse asiassa, niin kuin todettu, niin tätä japsilihaa, tämä on niin rasvasta, niin se ei ole niin kuin ihan asteen päälle, ja nyt tämä nyt on niin lyhyt aika näin ohuella pihvillä. Mut joo. Eli käydään laittaa molemmat laitteet kuumiksi ja sen jälkeen lyhyt vetäytyminen ja sitten päästään tuo muu tiimi myös vähän maistelemaan ja katsotaan, että kumpiko niin kuin on heidän mielestään parempaa, luolamiesversio Vaku A4:sta vai ihan perinteisellä tavalla pannulla paistettu. No niin, nyt suoraan asiaan. Eli saatiin tuommoinen vanhempi, oliko sitä isoäitin valurauta astia vielä ja otetaan nopeasti täällä pinnan molemmin puolin. Tarkkaa touhua, eli minuutti ja minuutti varmaan puoli. Toivottavasti palohälytin ei lähde käyntiin. Saatko lämpimän lautasen tänne, ettei te lämmittää vielä? Tuoksu ainakin. Toivottavasti en pilannut, että ei mitään. Testipalasta ei ollut, oli missä sen verran kallista lihaa. Ei taito toista pelausta olla, jos ei onnistu. No niin. Aika kivan näköinen hiilos. Näin, ja tässä meillä on meidän lehmä, ja sitten muuta kuin ja nyt me lyödään suoraan vaan, katsotaan miten meidän Vagun käy tuonne hiilien päälle. Herranjumala, on kyllä kuuma, täällä näyttää nimittäin, jos katsotaan vielä tämä puoli, niin tuli äsken melkein, no semmoinen 300 astetta oli tuossa ennen kuin avasin, ja katsotaan, tämä luultavasti lähtee aika lailla liekehtimään tuolla, saadaan semmoinen nätti palannut pinta siihen. Se on suurin piirtein ehkä noin minuutti ja vähän käännetään ja toinen minuutti ja sitten vetäytymään. Eli tätä lapia iskee jo lieskaa pihalle. Että tätä pitää ehkä vähän tutkailla, että miten tämä meillä, niin kuin täällä nyt jo lieskaa tulee aika hyvinkin. Ja vähän menee silmille, mutta ei anneta se haittaa. Noin, siellä. Täällä paistuu meidän luolamiespihvi. Ihan vielä annetaan semmoinen puoli minuuttia olla, niin sitten me saadaan tästä valmista. No niin, katsotaan miltä täällä näyttää. Joo, ei tullut noin hyvää pintaa. Tää on ihan vähän vielä tosta toisen puolen, kun saisi vielä tommoseksi rapsakaksi. Mä luulen, että tää alkaa nyt olla käytetään. Joo. Laitetaan sieltä lämpimälle lautaselle ja se on siinä. Nyt ei muuta kuin pari minuuttia vetäytymistä ja sitten päästään vähän suolaa, pippuria ja toki pintaa ja sitten päästään vähän maistelemaan. Niin katsotaan millainen on pintaero ja mikä onko makueroa ja miten tämä toimii. Niin. Siinä nähdään itse asiassa aika selvästi tämä, että tässä meidän grillipihvissä on vähän enemmänkin niin kuin pintaa verrattuna tähän meidän pannulla paistettuun. Ja sitten vähän pippuria vielä päälle. Nämä ei oikeastaan mitään muuta. Muuta tarvii ja te otetaan täältä ensimmäisenä tämä meidän grillissä paistettu versio.
Onpa söpö muuten kuule tää sun leikkuulauta. Ja nyt jos miettii sitten, niin periaatteessa syiden vastaisestihan meidän olisi hyvä tää saada leikattua. Eli näin päin lähdetään tästä ottamaan tämmösiä pieniä makuslaisseja. Voidaan tehdä itse asiassa niin, että leikataan toi toinenkin pihvi. Pintahan näkyy selvästi, että on tässä tullut niinku rapeammaksi tässä meidän grilliversiossa, joka tuolla avotulella oli. Mutta katsotaan, tuleeko meillä tähän makuun jotain eroa. Tokihan palat voi olla jopa eri. No ei näin itse asiassa varmaan, kyllä en usko, että on eri naudasta, että on varmaan samaa nautaa molemmat. Noin, siinä on nyt jokaiselle, eli noin on nyt noita grillattua versiota, toi on sitä pannulla paistettua, ja ottakaa siitä haarukat ja maistelkaa elämäänne parasta pihviä. Grillissä hitaampaa on parempaa kuin pannulla. Mikä grillissä maistaa? Mutta tää oli niinku, en tiedä mistä johtuu, mutta pehmeämpää tää pannulla tehty. Aika selvästi pehmeämpi. Murempi. Oh. Et en tiedä sitten, että se, että kun se vetää noin kuumalle lämmölle, niin vaikuttaako se siihen, että se... Tää on, niinku, tää on selvästi tavallaan sitkeämpää, niinku, mitä tämä. On se myös kutistunut. Niin, että mitä tästä voi makua on enemmän, mutta taas niinku koostumukseltaan niin syön tätä pannulla paistettua niinku mieluummin. Ehkä se rasva tavallaan tässä niinku renderöityy jotenkin tavallaan niinku tasaisemmin, mitä tässä grillissä se tulee niinku niin purskahtain, että se... Ja nämä kuitenkin vetäytettiin tässä semmoinen 50 minuuttia, niin en tiedä. Mutta tämmöinen testi, vai ootteko eri mieltä asioista? Ei, kyllä mä niinku, mun mielestä niinku samat asiat huomasin. Maku versus sit niinku toinen on paljon niinku pehmeämpi ja mureempi. Kyllä. Mitäs leidit? No kyllä mä syön mieluummin, että grillattu. Sama. Naiset vastaan miehet. Niin, no mä en sano itse asiassa kumpiko on edes parempi. Mulla on niinku... Ei, niinku sama. Niin. Huomas vaan tietyt erot. Niin, ne erot tulee vaan esille, mutta että tosta tulee se vakyrasva ehkä vähän paremmin esille vielä tässä, niinku tässä se maku. Tässä se on niinku se grillin maku peittää ehkä sen vakyrasvan maun vähän enemmän. Että se on ihan... Tähän itse asiassa hyvä esitellä tavallaan tällä tavalla, että jos te eka kertaa maistat näin hyvää lihaa, niin siinähän sen tavallaan voi päätellä, että kumpiko kelpaa. Mutta tämä oli tämmöinen pikajakso vähän extempore tempastuna ja me ruvetaan syömään tuosta nyt nämä alkupalaksi. Meillä on tuolla Wagyu flanksteikki vielä odottamassa vetäytymässä uunissa, niin palataan taas asiaan. Moro!